Keskustan meidän viimeinen vieras, kokoomuksen kansanedustaja Jukka Kopra. Miten sinä arvioit tätä itsenäisyyspäivän mellakointia tai mielenosoitusta? No mellakoinniksi nimenomaan, että saavuimme sinne Tampere-talolle 19 maissa ja silloin jo kuului tällaista pauketta ja humalaisten öykkäröintiä sieltä Sorsapuistosta ja sitä ilmeisesti jatkui sitten koko illan tietysti sinne talon sisälle. Ei tietoja saatu, mutta kuultiin sitten uutisia, että mitä oli tapahtunut ja onhan tämä täysin käsittämätöntä kyllä mun mielestä. En voi missään nimessä ymmärtää, että jollain otsaa kutsua tätä mielenosoitukseksi. Tämä oli tämmöistä rettelöintiä ja rellestämistä. Mutta siellä suurin osa ihmisistä ei rettelöin eikä rikkonut yhtäkään ikkuna. No kuitenkin puhutaan tästä lopputuloksesta ja nyt kun herra siinä kertoi tästä poliittisesta sisällöstä, niin täytyy kyllä sanoa, että ei se kyllä millään tavoin valjennut siellä tapahtumassa, että jonkunlaista minkään sortin älyä olisi tässä taustalla, vaan piestään hevosia ja hakataan poliiseja sairaalakuntoon, pienten lasten isiä. Törkeä. Siellä myös aika moni ihminen, sivullinen, sai kaasua naamalleen ja kyllä joutui ihan väkivallan kohteeksi myös muut kuin poliisit. Poliisi käytti voimaa minun käsittääkseni täysin hallitusti ja hyvinkin pitkäpinnaisesti. Onko sun mielestä eläimen paikka mellakassa? Poliisi käyttää hevosia mellakan torjunnassa. Mä en kysynyt, että käyttääkö poliisi niitä, vaan onko se sun mielestä oikeutettua? Kyllä se on, kyllä se on. Okei, eli niin kun, jos mutta hevonen tulee sua päin, niin se, silloin hakataan. Se voi olla ehkä itsepuolustusta. Ei hevosta kuulu lähtökohtaisesti tuoda mellakointiin. Silloin kun ne mellakat rupes yltymään, niin hevoset olisi pitänyt viedä pois. Ja mun mielestä pitäisi ymmärtää, että hevosia ei kuulu tuoda sinne. Eläinrääkkäystä oli se, että ne poliisit toi hevoset. Se, että kiekkovieraat pieksää jääkiekkomailolla joukolla hevosen viattoman eläimen verille, niin se on minusta törkeetä. Kuinka aktiivinen sä oot ollut yleensä eläinoikeuskeskusteluissa? Mun mielestä mielenkiintoista, että ihmiset on hirveän huolissaan tässä vaiheessa. Pieksettiinkö siellä verille hevonen? No mä voin tätä dramatisoitua puolta näistä tapahtumista vähän kommentoida. Eli tapahtumajärjestys meni niin, että tämä yli 400 hengen joukko lähti Tammelan torilta, kulki sinne Tampere-talon läheisyyteen. Ja siinä vaiheessa, kun tämä joukko alkoi saavuttaa tätä mellakka-aitaa, missään vaiheessa mikään osakaan väkijoukosta, edes ne, jotka loppujen lopuksi mellakoi, ei käynyt hevosten kimppuun, vaan sieltä alettiin vyöryttää sitä ratsupoliisijoukkoa läpi tämän mielenosoittajan joukon, ja sitä tapahtui moneen kertaan. Ja siis näillä hevosilla kolhittiin siellä väkeä, ja vasta sen yhteydessä, jos siellä jotain kolhintaa hevosiin kohdistui tai osu, niin se tapahtui sen seurauksena. No kaduttaako sinua henkilökohtaisesti mikään näistä väkivallan teoista? En mä lähde niitä sillä tavalla tuomitteen, että se oli kumminkin, mitä nyt on jälkeenpäin, ei ole ensinnäkään tullut mitään todisteita, että onko näitä hevosia tarkoituksella vahingoitettu. Nämä asiat on vielä epäselviä. Kaduttaako poliisin lyöminen jääkiekkomailalla? Jos se tapahtui itsepuolustuksena, niin ei.